Reipusta päivää! Mistä tänään puhutaan? Tänään puhutaan Canyonin Pathlight SL kevyt sähköpyörästä. Ihan selkeiden vuoksi vaan sanotaan video alkuun, että olen Canyon lähettiläs eli Canyonin tukema urheilija, mutta se ei vaikuta tämän videon sisältöön. Tämä on Canyonin uusi Pathlight on SL. Mulla on ollut ennen tätä Pathlight, mikä oli semmoinen step through -mallin, eli tämmöisen 5-putkella menevä täysversio, niin tässä on ihan hyvä verrata nyt tätä uutta mallia siihen. Mutta mitä tämä SL tarkoittaa? Tämä on siis Canyonin uusi kevyt sähköpyörä -konsepti. Ja siis idea on siis se, että kyllä, tämä on sähköavusteinen pyörä, mutta tässä on pienempi akku ja pienempi moottori. Mitä se tarkoittaa? Ja mitä se käytännössä tarkoittaa on se, että tässä on siis vähemmän vääntävä moottori ja pienemmän kapasiteetin omaava akku. Mutta jos mä nyt vaikka vertaan sitä siihen Pathlightiin, mikä mulla oli ennen tätä, missä oli se siis maastopyörä moottori ja todella iso akku, niin okei, se väänsi paljon enemmän, joten pystyy ajaa isommalla vaihteella. Mutta miten se tämä käytännössä toteutuu, tämä kevyempi versio, niin ei se ole sen huonompi yhtään. Tässähän joutuu käyttämään enemmän vaihteita, mikä on hyvä asia, koska se myös säästää ketjua, kun se moottori ei väännä väkisin, vaikka sillä olisi liian raskasta. Niin, mutta jos se muistaa vaan käyttää vaihteet, niin tällä pärjää todella hyvin. Akkunhan saa helposti irti tästä, se ei ole mitenkään iso kannettava kuorma, joten saat sen mukaan vaikka toimiston sisään lataukseen tai kotiin sisälle lämpimään lataukseen. Ja tässä on hauska juttu, tässähän on tämä latausluukku ja sä pystyt laittamaan vielä lisäakun sitten tähän kiinni, jos haluat vielä lisää akkua tähän. Pathlightihan on retkeilypyörä. Tämä on todella mukava ajaa, koska tässä on joustohaarukka, niin tällä pystyy ajamaan myöskin vähän isommistakin nimismiehen kiharoista. Ja tämähän on tosi kiva paketti heti laatikosta vedetty. Tässä on kaikki valot valmiina, erittäin hyvät alumiiniset lokasuojat ja tarakka. Ja se on todella hyvä sellainen. Tämä kestää 27 kiloa, joten aikamoisen kuorman saa tähän kyllä, jos on pidempi reissu. Yksi todella kiva juttu tässä Pathlight on SLS on sen paino. Tässähän on pienempi akku ja pienempi moottori, joten tämä on paljon kevyempi kuin vastaava niin sanottu täyssähköpyörä. Eli tämän nostaa hyvin helposti ja tämä on kiva, jos haluat sen vaikka mukaan asunnon sisään tai haluat sen vaikka junan pyörätelineeseen tai johonkin muuhun. Se yksinkertaisesti kannat enemmän pyöriä, vaikka jos kannat sen vaikka portaissa. Niin se ei ole mikään mahdoton juttu. Mutta tärkein kysymys, miltä tämmönen kevyt sähköpyörä tuntuu ajaessa? Erittäin hyvä kysymys. Sitä on ihan sika hauska ajaa, kun tää on niin paljon kevyempi. Ja se jotenkin tekee tästä niinku enemmän pyöräiltävän pyörän, voiko niin sanoa. Täällä on kiva ajaa, vaikka sähköt ei olisi päällä. Täällä voi ajaa ihan pienellä avustuksella, mikä tekee siitä sellaisen fiiliksen, että se vaan rullaa tosi hyvin ja sulla on pieni myötätuuli mukana siivittämässä sun ajoa. Ja se on jotenkin niin kuin tosi hyvä fiilis, koska silloin ollaan pyöräilyn ytimessä. Ja tämän pyörän kanssa tuli sen tietty aha-fiilis sähköpyöristä. Okei, nyt mä yritän selittää tämän. Tässähän on pienempi moottori ja pienempi akku kuin täysikokoisessa Pathlightissa, mutta kuitenkin se jotenkin se ei tuntunut millään tavoin siltä, että olisi joutunut laittaa enemmän efforttia siihen ajamiseen. Ja
Ainoa selitys sille, mitä mä keksin, on se, että kun tää pyörä on paljon kevyempi, niin siinä ei mene sitä voimaa hukkaan siihen oman pyörän niin kuin liikuttamiseen, jos niin voi sanoa. Tää on vähän niin kuin kun miettii noita vaikka jotain jenkkipikapeja, missä on niin kuin ihan järjetön hemimoottori ja vaikka mitä. Ja itse auto painaa sitten ihan törkeen paljon, mutta se ei kuitenkaan ole sitä nopeampi kuin joku hiluksi vaikka. Mutta se johtuu vaan siitä, että se hiluksi on niin paljon kevyempi itsessään, niin siinä ei mene voimaa hukkaan. Niin se oli aika hauska juttu, että periaatteessa tämä on vaan tehokkaampi pakkaus, kun se suhteuttaa. Joten mä sanoisin, että tämä sopii sulle, jos haluat päästä vähän halvemmalla, mutta haluat kuitenkin laadukkaan pyörän. Ja sä ymmärrät sen, että sähköpyörä ei ole moottoripyörä, vaan se sun pitää kuitenkin polkea itse. Niin silloin tää sopii sulle tosi hyvin. Eli esimerkiksi kun ajat työmatkoja 5 päivää viikossa ja haluat saada pikkasen avustusta, mutta kuitenkin haluat saada sen niin kuin liikunnallisen aspektin siitä, niin silloin tää on täydellinen sinulle. Tai jos yhdistät junamatkailun sun työmatkaan, kun sä pyöräilet, niin silloin tää on tosi kätevä, koska sulla on vaan paljon helpompi arki. Ja mä sanoisin kyllä, että jatkoon. Voi olla, että jos lähtee pidemmille retkille, niin mä haluaisin kyllä kokeilla silloin käyttää sitä lisäakkua ihan varmuuden vuoksi. Toki nyt talvella akkua menee vähän enemmän. Ai niin, akun käytöstä. Tänään on viileähköpäivä, on -1.0 siinä hujakoilla. Ja mä kävin ajamassa about tunnin. Se oli 14 kilometriä, kävi keskustassa hoitamassa asian kirjanpitäjälläni. Ja mulla oli 98%, kun mä olin liikkeelle, ja nyt on 54. Ja mä kokeilin huvikseni ajaa aika isolla avustuksella, ja koska mä olin koko ajan puhelimessa ajaessani, niin se moottori tekee enemmän työtä. Niin kyllähän tässä menee sähköä, mutta ei pahasti. Tämä siis oli Canyonin Pathlight on SL. Kommentoi, kysy, jutellaan siitä lisää. Suosittelen, että käyt koeajamassa tätä, kun on semmoinen tilaisuus siihen. Ja hei, tää voi olla vaikka sun uusi työsuhdepyörä. Hei, kiva kun katsoit tämän videon, laita kanava tilaukseen, pistejakoon, liketä ja seuraa muissa sosiaalisissa medioissa. Se on ensi kertaan, se on moro!